You have been trolled. Koulu ei toimi ja mokkula hajos. Laptop Warrior tuli mun luokse. Rollas mun servo ja kone rupes rakkoon. Sit mä lähdin mäkkiä ja ostin eurojuuston. Koulu ei toimi ja mokkula hajos. Laptop Warrior tuli mun luokse. Rollas mun servo ja kone rupes rakkoon. Sit mä lähdin mäkkiä ja ostin eurojuuston. You have been trolled.